Jarmo Hilpinen, meidän Mäntsälän kaikkierotuen koiranäyttelyn yksi tuomareista. Tervetuloa Mäntsälään, miltä tuntuu, miten odotat Mäntsälää? Kiitos, odotan ihan mielenkiinnolla. Siellä on hyvä kattaus rotuja, että ihan mielenkiinnolla. Tokihan ensimmäinen kerta on aina sitten niin kuin jännittävä paikka, että miten menee, mutta mä uskon, että kaikki menee ihan ok. Ja on rotumääritelmän kertausta ja rotumääritelmän tulkintaa sitten luettava tiiviisti. Kyllä se siitä. Villakoiran ydin on tyyppi ja mittasuhteet ja kyllähän siinä osaa niin kuin sitten myöskin on tuo sen kunnostus ja laitto sitten kehää varten, niin osa on myöskin sitä. Siellä on aika monen sortista rotua ja itse tykkään kyllä arvostella kakkosryhmän koiria, vaikka itse tuun ysiryhmästä ja kääpiökoirista. Mulla on oma rotu griffonit ja sitsut, jotenkin kakkosryhmä kuitenkin on silleen aika lähellä sit sydäntä ja siellä monen sortista molossia ja on sit pienempää ja keskivertoakin, että silleen niin monenlaista löytyy sit siihen kakkosryhmäänkin. Vaikka sanotaan niin kuitenkin, että ysiryhmä on sitten se, että mikä on kooste niin kuin kaikista ryhmistä niin kuin yhteensä, mutta kyllä kakkosestakin löytyy moneen lähtöön. Kyllä siinä osansa on silläkin, mutta yleensä niin tuomari kyllä näkee sen turkin allekin, että mikä se rakenne siellä turkin alla on ja näinhän se pitää ollakin. Mutta kyllähän se niin kuin viimeistelyn pisteen sit antaa sille niin kuin on hyvin laitettu ja näin, että varsinkin noilla, kun puhutaan turkkirodusta, niin kyllä sen kunnostus on osa sitä näyttelyvalmistumista ja sit sitä niin kuin viimeistöllä justiin. No kyllähän niin kuin rodunomainen ja käyttötarkoitus pitää ottaa huomioon siinä rodussa ja että se on soveltuvainen siihen käyttötarkoitukseen, että siitä sitten lähdetään. Ja sitten, että se on rodunomainen, niin se on se lähtökohta. Luonne on tärkeä, että pitää olla sitten rodunomainen se luonnekin. Kyllä se on se just mitä äskenkin sanoin, että se on rodunomainen ja sieltä löytyy se on jännä, että koirasta kuitenkin näkee sen voittamisen tahdon ja tämmöisen piirtein myös, että on tullut voittamaan. Sen näkee kyllä koirasta ja kyllä se on yksi osa sitä. No aina puhutaan sitä, että se on jatkumo johonkin harrastukseen ja näin, että mennään tuomariksi tai pyritään. No koskaan ei mennä, vaan pyritään. Siinä on kuitenkin aika monta porrasta ennen kuin sitten tulee tuomariksi ja näin, mutta mä näen sen kuitenkin siis sillä tavalla, että kun on niin pitkään jo harrastanut ja on halu sitten niin kuin olla sillä toisellakin puolella, että laittaa niitä koiria järjestykseen ja näin, niin kyllä se jollain tavalla sitten jatkumo on. Mutta oma rotua on harrastunut sen yli 30 vuotta, ja edelleenkin kasvataan kyllä, että se kulkee siinä sitten nyt tavallaan jo rinnalla, mutta vähemmissä määrin, että jonkun verran käyn näyttelyssä omienkin koirien kanssa ja
ei se unohtuisi ihan täysin. Hienoa, kiitos Jarmo ja tervetuloa Mäntsälään. Kiitos paljon, odotan innolla.